Mutta nyt tosiaan sen pidemmittä puheitta mä päästän Joelin ja Antin irti. Tervetuloa kaikille. Tervetuloa myös mun puolesta. Mä oon Joel Kaitila. Toimin Jyväskylän yliopiston yhteiskuntatieteiden ja filosofian laitoksella yhteiskuntapolitiikan jatko-opiskelijana. Ja Antti varmaan esittelee itsensä tässä vielä myös. Joo. Ja niin kuin nyt. Okei. Tervetuloa munkin puolesta ja erittäin hienoa nähdä, että ihmiset ovat tulleet tänne ja kiitos, että kunnioitatte läsnäolollanne tätä vaatimattoman raporttimme julkaisemista. Ja kiitos myös kommentin antajille jo etukäteen. Okei, mä yritän tässä esityksessä esitellä teille tämän raportin perusidea. Toivottavasti me saadaan pysyttyä kompaktissa mitassa. Eli siis pidemmittä puheitta aloitetaan. Eurokriisi on nyt jatkunut laskentatavasta riippuen 8-5 vuotta, ja se on tuonut esiin tämän Euroopan talous- ja rahaliitto EMUn ristiriidat. Historiallisesti EU on ollut tietysti elimellisesti kytkeytynyt EMUun, ja EU on rakentunut hegemoniakamppailun, uusliberalismin sekä sosiaalidemokratian välillä varaan. Yhteisvaluutta on myös rakennettu tämän kahden suuren kamppailulinjan sanotaan ristiriidan olemassaolon muodoksi. 1990-luvulla sosiaalidemokratia pääpiirteissään sulautui uusliberalismiin. Se hyväksyi perusperiaatteet, erityisesti makrotalouspolitiikassa. Ja kriisin myötä kävi selväksi, että markkinakuri hallitsee EUta. Tämä on poliittinen tausta meidän raportille. Tieteellisesti voidaan sanoa, että on olemassa laaja toisoppisen taloustieteen tutkijoiden joukko, jotka erityisesti varoitti siitä, että EMU tulee olemaan kestämätön järjestely. Ja nämä varoitukset on esitetty itse asiassa jo 90-luvulla, mutta tavallaan tätä skabaa on käyty aina sieltä 50-60-luvulta asti Euroopan integraation jatkuessa. Tämän raportin taustalla ollaan yritetty ottaa vakavasti Mario Draghin, eli Euroopan keskuspankin johtajan, lausahdus, että Euroopan sosiaalinen malli on jo mennyt mailleen. Ja tietysti aika vakava väite. Kysymys pitää ottaa vakavasti. Ja nyt sitten katsotaan, että onko hän oikeassa. Meidän raportti jakautuu 3 pääosaan. Se esittää tilannekuvan. Siinä esitetään myös Euroopan nykyisen instituutiorakenteen rajaaman kasvumallin kritiikki. Ja sen lisäksi tämän kritiikin pohjalta esitetään autonomiaa edistäviä jäsenmaiden omaehtoisia talouspoliittisia toimia, joita ovat talouskurisääntöjen tietoinen rikkominen, sitten tällaisen rinnakkaisvaluuttajärjestelmän käyttöönotto, oman valuutan käyttöönotto, mikä tarkoittaa siis rahaliitosta eroamista. Ja yleisesti ottaen tämän raportin tarkoituksena on ollut haastaa nykyistä ajatteluamme Euroopasta. Yes. Kiitos. Mä pohjustan tässä aluksi tilannekuvaa, eli sitä, että miksi olemme päätyneet tätä raporttia kirjoittamaan ja että minkälaisessa Euroopassa tällä hetkellä elämme. Ensimmäinen lähtökohta on se, että europarlamenttivaalien jälkeen europarlamentin suurimmat ryhmät ovat edelleen konservatiivit ja sosiaalidemokraatit. Ja Junckerin komissiossa komissaarit jakautuvat tai tulevat näistä jäsenmaista, joista suurin osa on edelleen oikeistolaisia. Puolet komissaareista ovat konservatiiveja. Ja on poliittista realismia sanoa, että Junckerin komissiolta ja sitä tukevalta europarlamentilta on turha odottaa Euroopan talous- ja rahaliiton perussopimusten muuttamista. Eurokriisin alettua on paljon esitetty emun reformoimista ja tässä raportissa siellä sivuilla tarkemmin perustelemme, miksi emme pidä realismina sitä, että perussopimuksia muutettaisiin tällaiseksi vasemmistolaiseksi tulonsiirrot sallivaksi liittovaltioksi. Toinen kehityskulku on tämän vuoden Kreikan
neuvottelut euroryhmän ja erityisesti Troikan kanssa, Kreikan 3 vaalit ja nyt tämä hyväksytty 3. tukipaketti osoittaa, että Euroopan rahaliiton tämmöinen hallitseva establishmentti ei ole valmis luopumaan talouskurista, vaikka kansa sitä haluaisi. Ja nyt tämä Kreikan 3. tukipakettihan on ankarampi kuin nämä 2 aikaisempaa, että sen lisäksi, että Kreikalta vaaditut taloudelliset toimenpiteet on ankarampia, niin Kreikan parlamentin ja hallituksen marssijärjestys suhteessa Troikkaan muuttuu radikaalisti, eli hallitus ei voi jättää enää budjettiesityksiä eikä edes lakiesityksiä ilman, että Troikka on ne hyväksynyt. Ja nämä tämän vuoden kehityskulut on johtaneet siihen, että Kreikka on Euroopan ja Euroopan talous- ja rahaliiton ensimmäinen siirtomaa. Seuraava kehityskulku on Suomi, eli Sipilän hallitus toteuttaa kiltisti komission vaatimuksia talouskurista. Tämä kävi ilmi hallitusneuvottelujen aikaan, jolloin komissio lähetti hallitusneuvottelijoille tällaisen paimenkirjeen, jossa vaadittiin toimenpiteitä alijäämän pienentämiseksi, työmarkkinoiden jouhevoittamiseksi, liian varhaisten eläkeputkien katkaisemiseksi, kaupan aukioloaikojen lisäämistä ynnä muuta, mitkä Sipilän hallitus on kiltisti toteuttanut. Ja kaikista radikaaleimmin tämä tulee esiin siinä, että Sipilän hallitus on ottanut käyttöön myös tällaiset valtio- ja kuntien menosäännöt, jotka on siis tiukat euromääräiset hillotolpat, mitä ei saa 2009 ylittää. Ja se hyvin todennäköisesti tulee johtaa vielä erittäin drastisiin lisäleikkauksiin. Siitä huolimatta, että tämä talouskuri ei ole toiminut niissä asioissa, mihin sen on sanottu johtavan, niin Eurooppa ei ole luopumassa talouskurista, vaan päinvastoin tämä kehitys Euroopan talous- ja rahaliitossa johtaa koko ajan häijympään talouskuriin. Ja tästä on esimerkkeinä esimerkiksi tämä Europlus-sopimus, jossa luotiin pohja näiden talouskurisääntöjen institutionalisoimiselle. Sitten on niin sanottu finanssipoliittinen sopimus, jossa jäsenmaat kirjaavat lakiin tämän talouskurin hengen, automaattiset korjausmekanismit ja ojentavat myös lisää määräysvaltaa komissiolle. Sen lisäksi on myös tällainen kilpailukykyohjaus, mikä tulee esiin nyt 5 presidentin julkaisemassa raportissa, jonka tarkoituksena on Euroopan talous- ja rahaliiton kehittäminen kohti fiskaaliunionia. Siinä on näiden, kohta Joel kertoo tarkemmin näistä kurisäännöistä, mutta näiden kurisääntöjen lisäksi ollaan myös kirjaamassa tai alkamassa, ylikansalliset elimet ovat alkamassa tarkkailla jäsenmaiden kilpailukykyä, palkkoja, sosiaaliturvan tasoa. Ja sitten viimeisempänä on tämä fiskaaliunionin kehitys, joka on niin kuin erittäin keskeinen tekijä, miksi tämä raportti on kirjattu. Eli Eurooppaan ollaan luomassa järjestelmää rahaliiton päälle, josta tulee oma valtiovarainministeriö, yhteinen verotus, suurempi budjetti, mutta ilman tulonsiirtoja, ilman tällaista vasemmistolaista aspektia, jota on kovasti toivottu eurokriisin alettua, kun on esitetty vaatimuksia euron reformoinnista. Suomen kanta on hallitusohjelmassa erittäin integraatiokriittinen ja hallitusohjelmassa vastustetaan erittäin lujasti yhteistä verotusta, liittovaltiokehitystä, yhteisvastuuta ja valtiovarainministeriön asiantuntijaryhmä jätti viime torstaina tällaisen esityksen, jossa oli 2 mallia, markkinakuri emu ja sitten tällainen kovemman integraation emu. Ja se yleinen viesti on se, että kumman tahansa vaihtoehdon näistä Sipilän hallitus valitsee, niin talouskuri pysyy. Eli sitä pyritään ohjaamaan joko niin, että Brysselistä käsin ohjataan, tai sitten, että Suomi itse sitoutuu kovempaan talouskuriin. Ja tämän tilannekuvan huipentaa käsitys siitä, että julkistalouden leikkauksista ja palkkojen polkemisesta on tehty ja ollaan tekemässä yhä kovempaa uutta normaalia. Ja se pakottaa
käymään keskustelua tässä rahaliitossa olemisen mielekkyydestä ja ehdoista. Mikä voi auttaa tämän meidän raportin lukemisessa ja tämän tilannekuvan seuraamisessa, on tällainen jaottelu, mikä ollaan laitettu tähän. Eli julkisessa keskustelussa eurokriisistä esiintyy seuraavat näkökulmat rahaliiton kehittämisestä. Ensimmäinen on niin sanotut haukat, joka edustaa tätä oikeaoppista uusklassista taloustiedettä, jonka perimmäinen prinsiippi ja lähtökohta on se, että talouskuri ja kilpailukyky, niihin liittyvä ohjaus tulee lisätä ja mieluusti institutionalisoida. Eli suhde rahaliittoon on, että integraatiota ja koordinaatiota ja sääntöjä on lisättävä. Sitten on toinen näkökulma, joka on niin sanotut kyyhkyt, eli tällainen sosiaalidemokraattinen malli, jonka lähtökohtana on, että nämä rahaliiton talouskuriin liittyvät säännöt eivät ole missään perimmäisessä ristiriidassa vasemmistolaisen politiikan ja vasemmistolaisten tavoitteiden kanssa. Ja ideana on, että toimintaa rahaliiton puitteissa tulee jatkaa. Ja viimeisenä vaihtoehtona on pöllöt, jota edustaa tämä meidän kirjoittama raporttimme, jonka taustalla on tämä toisoppisen taloustieteen perinne, ja lähtökohtana on ajatus, että vasemmistolaisen talouspolitiikan edellytys on näistä rahaliittoon liittyvistä talouskuri-instituutioista irtisanominen, jonka pohjalta nämä rahaliiton nykyiset säännöt tullaan haastamaan. Ja nyt etenemme esityksessä tähän talouskurin ja kasvumallin kritiikkiin. Joo, kiitos. Rakennettiin tämä esitys silleen, että yritetään tiivistää toi raportin keskiosa. Siinä nämä jaksot, mitkä nyt puhun, niin käydään läpi yksityiskohtaisemmin ja perustellummin ja lähdeviitteiden kerran. Mutta yleinen lähtökohta tässä on kuitenkin se, että rahaliiton ideana oli vahvistaa sisämarkkinoita sekä jäsenmaiden välistä taloudellista yhteistyötä. Nyt kuitenkin näyttää siltä, että rahaliitto lähinnä ajaa jäsenmaat toisiansa vastaan ja jopa ohjaa jäsenmaita hakemaan vientituloja nimenomaan muualta kuin euroalueelta. Eli tässä tavoitteessa on epäonnistuttu. Rahaliittoa ohjataan niin sanotulla vakaus- ja kasvusopimuksella, ja se sisältää perusmuodossaan 2 ohjauskriteeriä. Ensimmäinen niistä koskee julkista velkaa, jonka ei tule ylittää 60% bruttokansantuotteesta, ja toinen koskee julkisen sektorin alijäämää, joka ei tule ylittää 3% bruttokansantuotteesta vuositasolla. Nämä säännöt on jäykkiä, ne on mielivaltaisia ja itse asiassa koko tätä taloudellista rakennelmaa ja sen muodostamista on ohjannut ajatus, että kun luodaan yksinkertaiset, helposti noudatettavat, helposti kommunikoitavat virkamiessäännöt, jotka tähtää hintavakauden ylläpitoon, niin sillä saavutetaan talouskasvua. Tämä on niin sanottu saksalaisen ordoliberaalin taloustieteen perusaksiooma. No millä hintavakautta sitten ylläpidetään? No tiukalla julkistalouden budjettikurilla ja palkkamaltilla. Tästä voidaan melko suoraan johtaa ymmärrys siitä, että mistä se kasvu sitten loppuviimein on tarkoitus hakea. No se on tarkoitus hakea vientimenestyksen kautta. Ja kun talous- ja rahaliiton rakenne on sellainen, että se ohjaa jäsenmaat etsimään kasvun näkymiä ja tekijöitä viennistä, niin se samalla tietysti ajaa ne kilpailemaan keskenänsä esimerkiksi palkoilla, veroilla, työehdoilla. Tähän on lisätty suluissa huutomerkeissä Saksa. Varmasti julkista keskustelua seuranneet on huomanneet, että Saksa tahkoaa viennissä maailmanennätyslukemia jatkuvasti. Oma keskustelunsa on se, että perustuuko tämä nimenomaan palkkamalttiin. Luultavasti ei, mutta sitäkin siellä on kuitenkin kovasti toteutettu.
Ei välttämättä vientisektorilla. Mä uskon, että Pekka sanoo tästä jotakin tarkemmin. Mutta joka tapauksessa se perusviesti ja oppi, mikä Saksan menestyksestä on ideologisesti otettu käyttöön euromaissa, niin perustuu siihen, että kaikkien pitää toteuttaa tätä mallia, koska se on tie menestykseen. Mä en tässä nyt mene sen tarkemmin siihen, että miksi sääntöjen taloustieteellinen pohja on kyseenalainen. Raportissa sitä sivutaan pidemmin, mutta ehkä semmoinen anekdootti voidaan kuitenkin kertoa, että mistä tämä kuuluisa 3% budjettialijäämäsääntö on tullut. Niin tarina kertoja Mitterrandin 80-luvun Ranskan hallituksen virkamies, että jollakin lounaalla siinä 80-luvun puoliväliä ennen virkamiehille oli asetettu tavoite, että teidän täytyy tuottaa yksiselitteinen julkistalouden ohjaustunnusluku. Ja ne virkamiehet vetivät servettiin 3. Se oli tavoite, mitä Ranska sillä hetkellä just ei täyttänyt, eli oli jotain mihin pyrkiä. Ja lisäksi se toi mieleen pyhän kolminaisuuden, mikä tietysti takaa, että se on oikein hyvä sääntö. No sitten tässä voidaan edetä siihen, että mitä emusta laajemmin on seurannut. Niin tässä rakenteessa keskeisellä sijalla on, että budjettikuri on institutionalisoitu. Sen tehtävä on taata hintavakautta. Samalla julkista sektoria ja julkista valtaa, sen taloudellista osallistumista on heikennetty. Tämä on ollut ihan julkilausuttu tavoite. Esimerkiksi presidentti Sauli Niinistön 2006 esittämä melko euforisen arvio euron menestyksestä, niin toi esiin oikein hienosti sen. Eli näillä säännöillä haluttiin lisätä julkisen sektorin rahoittamiseen liittyviä riskejä siinä toivossa, että rahoitusmarkkinat rankaisisivat sellaista finanssipolitiikkaa, joka ei olisi kestävällä pohjalla. On tietysti oma keskustelunsa, että milloin finanssipolitiikka on kestävällä pohjalla, mutta Niinistö viittaa tässä nimenomaan siihen, että se toteuttaa näitä rahaliiton mielivaltaisia sääntöjä. Tästä sitten seuraa, että yleisesti ottaen valtiot ei kykene toteuttamaan tehokkaasti suhdannepolitiikkaa. Yleisesti ottaen ei myöskään kykene toteuttamaan vastasyklistä kysynnän säätelypolitiikkaa. Ja se, mitä kautta jäsenmaiden taloudellinen sopeutus toteutuu, niin se on taloudellisen toimeliaisuuden laskun, työttömyyden nousun ja julkisten menojen leikkauksen kautta. Tämä on se seuraus, mihin emu pohjimmiltaan johtaa. Toiseksi tässä järjestelmässä on ollut tärkeä rakennepalikka se, että suora keskuspankkirahoitus kielletään. Toisin sanoen jäsenmaiden kansalliset keskuspankit ei enää voi rahoittaa niitä jäsenmaita suoraan, mutta se on myöskin kielletty EKP:ltä. Toisin sanoen julkistaloudet joutuu hankkimaan rahoituksensa luottomarkkinoilta ja on mahdollista, että ne ajautuu maksukyvyttömyyteen, mikä sellaiselta valtiolta, millä on oma valuutta, ei yleisesti ottaen voi toteutua. Tämä tietysti heikentää niiden velkakestävyyttä. Julkista keskustelua dominoi tosi voimakkaasti se ajatus, että me ollaan tuhon tiellä julkisvelan suhteen. Tämä on institutionaalisesti tuotettu asiantila, väitetään me. Ja tietysti väittää moni taloustieteilijä. Yleisesti ottaen vielä kertauksena, jäsenmaat ei ainoastaan hae kasvua vientiylijäämän kautta, vaan ne pyrkii myös turvaamaan julkisen sektorin rahoitusasemansa vahvoilla vientituloilla. Edelleen tämä vahvistaa kannustimia yrittää kampittaa naapureita, toisin sanoen lyödä muut jäsenmaat ja niissä toimivat yritykset laudalta vientikilpailussa, ja keinona tähän on kampittaa oman maan työväestöä. Joskus puhutaan naapurin kuppaamisen politiikasta, englanniksi beggar thy neighbor. Meidän yhteenvetävä väite tästä kehityksestä on, että jos lähdettiin sosiaalidemokratian ja uusliberalismin kisasta, niin se on nyt viimeisten vuosien myötä yhä selkeämmin kehittynyt uusliberalismin ja nationalismin liitoksi.
Ja nationalismia aiheuttaa nimenomaan se, että jäsenmaiden välinen kilpailu työehdoilla, veroilla, negatiivinen kilpailu sosiaaliturvatasolla on institutionalisoitu tämän järjestelmän rakenteeseen. Kertaan yhteenvedon, että meidän näkemyksemme mukaan emu on kehittymässä uusliberalismin ja nationalismin liitoksi, koska sen ohjausjärjestelmä sisältää kannustimet nimenomaan kääntää yleisesti ottaen palkkatyön ja pääoman intressiristiriidasta kumpuavat yhteiskunnalliset paineet kansantalouksien välisiksi ristiriidoiksi. Tässä on aineellinen pohja nationalismin vahvistumiselle. Pöllön näkökulmasta, mitä me tietysti edustetaan, sehän nyt on varmasti kaikille ihan selvää, niin näitä instituutioita ja emun sääntöjä nimenomaan pitää arvioida kriittisesti. Emun taustalla olevassa talousfilosofiassa julkinen sektori on pitkälti yksityisen sektorin elätti. Se on jonkinlainen lisäke, ei välttämätön osa taloutta. Ja sille on myös sementoitu aika vahvasti verotulorajoite, mikä ohjaa ja oikeastaan määrittää sen nyt, mitä se voi tehdä. Tietysti se voi velkaantua yksityisiltä velkamarkkinoilta, mutta tähän liittyy suurempia riskejä kuin mitä oman valuutan omaavalle valtiolle julkiseen velkaantumiseen liittyy. No, Pöllön näkökulma näkee tilanteen vähän toisin. Meille julkinen sektori on itse asiassa yhtäältä talouden makrotason ohjauspyörä. Tämä ajatus on napattu sellaiselta taloustieteilijältä kuin Abba Lerner. Kirjoitti 40-luvulla tästä aiheesta. Funktionaalisen rahoituksen teoria oli sen hänen ideansa. Me myös väitetään, että erityisesti kriisioloissa, taantumissa tulee selväksi se, että julkinen sektori ja sen toiminta on myös talouskasvun moottori noin ylipäänsä. Tämä saattaa kuulostaa epäintuitiiviselle väitteelle, mutta viime vuosina on itse asiassa toisoppisen taloustieteen puolella tuotettu aika paljon hyvänlaatuista empiiristä tutkimusta, mikä todentaa tätä väitettä. Esimerkiksi tämmöinen taloustieteilijä kuin Mariana Mazzucato on tuottanut melko kattavan ja minun mielestäni vakuuttavan tutkimuksen siitä, miten esimerkiksi innovaatiotoiminta Yhdysvalloissa on ollut pitkälti valtioinstituutioiden vetämää. Pöllön näkökulmasta valuutan liikkeelle lasku tapahtuu valtioiden toimesta. Ne on siinä mielessä laadullisesti erilaisessa asemassa kuin esimerkiksi yksityisen sektorin toimijat. Tai jos ajatellaan yksityishenkilöitä, kotitalouksia. Me ollaan lopulta kuitenkin valuutan käyttäjiä. Tästä seuraa se, että valuutan liikkeelle laskijoiden kyky kuluttaa, investoida ei riipu suoraan veroista, ja ne on halutessaan velkakestäviä oman valuutan veloissaan. Euromaiden tilanne on se, että ne on alennettu valuuttojen käyttäjiksi. Tästä seuraten ne eivät voi nauttia näistä etuoikeuksista, mitä valuutan liikkeelle laskijoilla on. Mitä väliä tällaista on? Me ollaan eletty taantumassa nyt pitkään, liian pitkään. Ja taantumien yleispiirre tietysti on se, että yksityisten toimijoiden halukkuus kuluttaa, investoida, velkaantua vähenee voimakkaasti. Ne siis haluaa säästää. Ja siihen on olemassa ihan hyviä syitä. Rahaa kannattaa pitää jemmassa, koska se on viimekätinen keino turvata sun toimintamahdollisuudet kapitalistisessa yhteiskunnassa. No nyt kun aletaan säästää, niin se tietenkin leikkaa sellaisia tulovirtoja, jotka ylläpitää talouden toimeliaisuutta ja siten myös työllisyyttä. Joten taantumien seurauksena on usein säästämiskierre, joka ruokkii itseänsä, syventää työttömyyttä
Ja koska tämä säästämiskierre koskee kaikkia yksityisiä toimijoita, niin oikeastaan ei löydy sellaista tahoa, jolla olisi kykyä ja halua katkaista tämä säästämiskierre. Paitsi tietysti valtiot. Niiden toiminta valuuttojen liikkeelle laskijana erityisesti, mutta myös muuten. Euromaiden tapauksessakin oltaisiin voitu tehdä toisenlaista politiikkaa. Valtiot olisi voinut sanoa, että ei leikata, ei nosteta veroja, sen sijaan nostetaan kulutusta, lisätään tulovirtoja ja estetään työttömyyden kasvua. Tämä on semmoinen akuutti toimi, mikä olisi ehdottomasti pitänyt euroalueella hoitaa toisin. Mutta lisäksi tähän rahatalousjärjestelmään euroalueella liittyy toisenlainen ongelma. Eli kun valtioiden roolia on heikennetty, niin näyttää siltä, että tiettyjä tarpeellisia infrastruktuuria, ekologista modernisaatiota, ehkä myös sanotaan tuottavuuskasvun hedelmien laadullisen jakautumisen tavoitteita ei voida toteuttaa. Eli esimerkiksi työaikaa ei ole voitu pienentää. Se on kuitenkin aika klassinen työväenliikkeen tavoite ja mun mielestä siitä pitäisi edelleen pitää kiinni. Erityisesti kun ekologisen järjestelmän kantokyvyn rajat alkaa myös tulla vastaan. Eli näyttäisi siltä, että nyt kun valtiot euromaissa on riisuttu kyvystä ohjata tällaista laajaa julkista investointitoimintaa, niin oikeastaan ketään sellaista tahoa ei löydy, kuka ottaisi tehtäväkseen tämän yhteiskuntajärjestelmän jollakin tavalla sopeuttamisen ekologisiin rajoihin, jotka on hyvin reaalisia. Mä en usko, että yksityiset toimijat sitä tulee tekemään. Yksinkertaistaen me ollaan kehitetty tässä raportissa tällaista peukalomallia, että vasemmistolaisen talouspolitiikan tehtävä taantumassa on painaa yksityisen sektorin rahoitusasema kokonaisuudessaan plussalle. Eli siis mahdollistaa se, että yksityinen sektori kokonaisuudessaan voi toteuttaa sen rahamääräisen säästämistoiveensa ilman, että niiden tarvitsee leikata kulutusta ja investointeja ja näin aiheuttaa tuo negatiivinen säästämiskierre, mistä äsken puhuttiin. No sitten tässä meidän raportissa me puhutaan tietysti abstrakteista asioista, ehkä monimutkaisistakin. Me haluttiin tuoda peliin tällaisia visualisointikeinoja. Eli havainnollistaa kuviolla sitä, mikä näiden euromaiden liikkumavara on. Tämä on yhdysvaltalaisen ekonomisti Stefani Keltonin esitelmästä otettu kuvio. Ja sen taustalla on ajatus siitä, että talousjärjestelmät voidaan tutkimuksessa jakaa 3 pääsektoriin, jotka on kotimaan julkinen, kotimaan yksityinen ja ulkomaan sektori. Ja kun nämä sektorit vuorovaikuttaa, ne tietysti suorittaa toisillensa maksuja. Suorittavat tietysti maksuja sektorien sisälläkin, mutta tämä näkökulma on kiinnostunut erityisesti sektorien välisestä rahaliikenteestä. Ja kansantalouden tilinpidon järjestelmä on rakennettu niin, että näiden sektorien yli- ja alijäämät summautuu aina nollaan. Eurojärjestelmässä kiinnitetään huomiota aika pitkälti yksittäin julkisen sektorin rahoitusasemaan. Tämän teoreettisen viitekehyksen sisällä ei yksinkertaisesti voida saada järkevää käsitystä talousjärjestelmän tilasta ylipäänsä, mutta ei myöskään julkisen sektorin kehityksestä, jos tarkastellaan vain yksittäisiä sektoreita irrallisesti toisistaan. Tässä tämä esitystä ohjaa sellainen ajatus, että taantumissa talouspoliittisen kestävyyden mittarina voidaan pitää sitä, että julkinen sektori pakolla, eli kulutusta lisäämällä painaa yksityisen sektorin rahoitusaseman nollaan tai sen yläpuolelle. Ja näissä meidän kuvioissa se on aina merkattu tuolla tummennetulla alueella, mikä on
tuon kenoviivan alapuolella. Pystyakselilla on julkisen sektorin rahoitusasema ja vaaka-akselilla on vaihtotaseen eli ulkomaansektorin rahoitusasema. Ensimmäinen kuvio kuvaa kestävää politiikkatilaa sellaiselle valtiolle, millä on oma raha. Eli huomataan, että sillä on aika suuri tila tehdä talouspolitiikkaa. Totta kai tässä on huomioitava se, että mitä suurempi kansantalous, niin sitä helpommin se voi toteuttaa näitä tavoitteita. Mutta lähtökohtaisesti kuitenkin semmoinen kansantalous, millä on oma valuutta, mikä on velkaantunut lähinnä sen omassa valuutassa, jonka valuuttakurssi kelluu, niin voi toteuttaa talouspolitiikkaa autonomisesti. Seuraavassa kuvassa on emumaa, joka nauttii vientiylijäämästä. Siihen kuvioon tuodaan lisäksi tuo Maastrichtin alijäämäraja, joka on 3% bruttokansantuotteesta. Se siis rajaa kestävän politiikkatilan julkisen sektorin osalta. Tällaisessa maassa talouskuri, budjettikuri on edelleen jossain määrin normi, mutta sellaisella maalla on kuitenkin jokseenkin omaehtoinen kyky toteuttaa talouspolitiikka. Sillä siis on jonkinasteinen liikkumavara. Tästä seuraa, että ymmärrettävästi euromaat haluaa hakeutua tällaiseen tilanteeseen. Ja keinona tähän useimmiten on vientikilpailukyvyn ylläpito, eli toisten kampittaminen. Viimeisessä kuvassa näkyy melko lohduton tilanne vientialijäämämaan kannalta. Sen talouspoliittinen liikkumatila rajautuu tuon pienen kolmion alueelle. Ja tietysti tätä asemaa myös pyritään välttämään, erityisesti kriisin jälkeisessä Euroopassa. Kriisiä edeltäneessä kasvubuumissa jotkut maat ylläpiti voimakastakin talouskasvua yksityisvelan kautta. Niille myös muodostui tai huomattiin, että niille muodostuu esimerkiksi Espanjalle rakenteellisista syistä vientialijäämä, mikä tarkoittaa sitä, että kun ne kasvaa, niin ne väistämättä velkaantuu ulkomaille, haluspa ne sitä tai ei. Esimerkiksi tietyt pääomatavarat, mitä tarvitaan vaikka rakennusbuumin ylläpitämiseksi, niin Espanjan piti tuoda ulkomailta ja se paino väistämättä niiden viennin alijäämiseksi sillä kasvuvauhdilla, mitä ne toteutti. Troikan ohjauksessa olevilla kriisimailla varsinaisesti ei ole talouspoliittista liikkumavaraa. Niiden tilanne on siis vielä heikompi tämän liikkumavaran osalta, kun tuo kuvio antaa ymmärtää. Ja tietysti voidaan myös tuoda tässä esiin, että tämä 3% alijäämäkriteeri, mikä on emun alkuperäisten sääntöjen mukainen, niin ei välttämättä enää edes ole se kriteeri, millä tätä rahaliittoa ohjataan. Finanssipoliittinen sopimus toi rinnalle niin sanotun rakenteellisen alijäämäkriteerin, mikä pyrkii puhdistamaan taloudellisten nousu- ja laskukausien vaikutuksen tähän alijäämään ja siten kiristää edelleen sitä julkisen talouden rahoitusaseman vaadetta. Virallinen fraasi taitaa olla, että julkisen talouden rahoitusasema tulee olla tasapainossa tai mieluiten ylijäämäinen keskipitkällä aikavälillä. Toisaalta talouskurin vaihtoehtona näyttää olevan vain kovempi talouskuri, niin kauan kuin operoidaan emun sääntöjen ja instituutioiden sisällä, mutta myös tämän vallitsevan talouspoliittisen ajattelun sisällä. Yes. Ja kun tästä lohduttomasta kuvauksesta olemme päässeet siihen, että emumailla ei kovinkaan paljon ole liikkumavaraa muuta kuin pyrkiä vientiylijäämäisiksi maiksi, eikä se ole mahdollista suurellekaan osalle valtioita tällä hetkellä, koska suuri osa kaupasta menee muille Euroopan maille, jotka myös harjoittavat talouskuria, jonka seurauksena kysyntä laskee, niin viimeisessä osiossa tässä esityksessä vihdoin käymme läpi nämä omaehtoiset toimet,
liikkumavaran lisäämiseksi. Omaehtoisuudella tässä viitataan talouspolitiikkaan, jolla pyritään vastaamaan massatyöttömyyteen ja taantumaan huolimatta näistä rahaliiton talouskurisäännöistä. Eli ymmärrämme autonomian omaehtoisuutena huolimatta rahaliitosta. Ensimmäinen omaehtoinen toimi, jota tässä raportissa tarjotaan, on puhtaasti näiden kurisääntöjen tietoinen rikkominen. Eli lisätään julkista kysyntää, perutaan jo tehtyjä leikkauspäätöksiä, huolimatta siitä, että komissio saattaa uhkailla liiallisen alijäämän menettelyllä, rikotaan tietoisesti finanssipoliittista sopimusta, eikä välitetä siitä, että joku muu finanssipoliittisen sopimuksen allekirjoittanut maa uhkaa haastaa valtion EU-tuomioistuimeen. Tämä on radikaali ehdotus, mutta toisaalta vastatoimiin ryhtyminen on myös aikaa vievä prosessi, koska ennakkotapauksia ei ole minkäänlaisia tietoja siitä, että minkälaisiin aggressiivisiin manöövereihin Euroopan komissio voi ryhtyä tai mihin se johtaa, että jäsenmaa haastetaan EU-tuomioistuimeen siitä, että se ei harjoita tarpeeksi kovaa talouskuria näiden kurisääntöjen ja sopimusten perusteella. Ja tämä ensimmäinen vaihtoehto siis mahdollistaa puhtaasti jo tehtyjen leikkauspäätösten perumisen, kovasti Suomessakin kritisoitujen koulutusleikkausten perumisen esimerkiksi. Valtion omaisuutta ei tarvitse myydä, jos halutaan aloittaa investointeja. Tällä hetkellähän nämä hallituksen kärkihankkeet ollaan rahoittamassa valtio-omaisuuden myynneillä ja ylimääräisillä osinkoanneilla, mutta EUn oman kirjanpidon mukaan näiden toimien seurauksena Suomi on ylittämässä tämän 3% alijäämän, koska ylimääräisiä osinkoja tai valtion omaisuuden myyntejä ei EUn tilinpidossa lasketa valtion tuloiksi. Ja kolmanneksi se mahdollistaa julkisten investointien lisäämisen työttömyyden hoitamiseksi. Eli ensimmäinen on vaan niin kuin tämmöinen asenteellinen välittämättömyys näistä talouskurisäännöistä. Siinä on myös taustalla se, että nykyisistä rahaliiton maista ainoastaan Viro, Latvia, Liettua, Luxemburg ja Slovakia ei riko näitä sääntöjä. Eli tällä hetkellä niitä sääntöjä koko ajan rikotaan, minkä lisäksi Suomi joka tapauksessa tulevina vuosina tulee rikkomaan alijäämä- ja velkaantumissäännöt, joten parempi rikkoa niitä edes jollain järkevällä politiikalla, eikä sen seurauksena, että leikataan ja heikennetään omaa asemaa ja joudutaan komission talutusnuoraan. Toinen, hieman jo järeämpi omaehtoinen toimenpide on rinnakkaisvaluutan käyttöönotto. Rinnakkaisvaluutassa yksinkertaisesti idea on siinä, että valtio alkaa maksamaan omalla valuutalla esimerkiksi julkisen sektorin palkkoja tai sosiaaliturvaa ja toiseksi hyväksyy tämän rinnakkaisvaluutan verojen maksamiseen. Eli nämä yksinkertaiset toimenpiteet takaa sen, että tälle rinnakkaisvaluutalle on kysyntää ja tarjontaa. Ja rinnakkaisvaluutta mahdollistaa jo näitä kurisääntöjen rikkomisia huomattavasti massiivisemman julkisen kulutuksen lisäämisen ja esimerkiksi niin kuin jo todella kunnianhimoisten työllisyysohjelmien aloittamisen. Eli rinnakkaisvaluutalla esimerkiksi Syriza olisi voinut lunastaa vaalilupauksensa työllisyysohjelmista ja työtakuusta, mutta myös minimipalkan lisäämisestä. Ja toinen aspekti tässä rinnakkaisvaluutassa on se, että kun Kreikka ilmoitti kansanäänestyksestä näistä kolmannen tukipaketin ehdoista, niin Euroopan keskuspankki teki erittäin aggressiivisen manööverin ja sanoi, että EKP lopettaa hätärahoituksen Kreikalle, minkä seurauksena hallitus joutui sulkemaan maan pankkijärjestelmän ja tämän pankkijärjestelmän sulun ja maksujärjestelmän seisahduksen takia myös koko Kreikan taloudellinen toiminta lakkas. Eli Euroopan keskuspankilla on erittäin suuri valta pakottaa euromaita tekemään tietynlaista politiikkaa tai
hyväksymään tietynlaisia sopimuksia. Ja tämähän ei ollut suinkaan ensimmäinen kerta, kun EKP tätä mahdollisuutta käytti, vaan tätä hätärahoituksen lopettamista on uhattu myös ainakin Irlannin ja Kyproksen kohdalla, minkä lisäksi EKP on aina pihistellyt näiden hätärahoitusten kanssa, esimerkiksi vaatimalla Italialta ja Espanjalta talouskurin jatkamista, jotta se ennen 2010 vuonna aloitti näiden valtion velkakirjojen hätäostot. Mutta että tämä rinnakkaisvaluutta on myös mahdollisuus konfrontoida Euroopan nykyisiä instituutioita ja sen ideologia siinä tapauksessa, että Troikka ja erityisesti EKP aggressiivisilla manöövereillä yrittää kengittää jäsenvaltiota. Ja sitten kolmas, viimeinen omaehtoinen toimi on oman valuutan käyttöönotto. Eli erona tähän rinnakkaisvaluuttaan on se, että tietyn siirtymäajan jälkeen hyväksytään vain, valtio hyväksyy verojen maksuun vain tätä omaa valuuttaa. Lisäyksenä näihin edellisiin toimiin, miten se lisää liikkumavaraa, on se, että erotessaan rahaliitosta oman valuutan käyttöön ottanut maa vapautuu kokonaan näistä rahaliiton ideologisista talouskurisäännöistä ja voi lisätä omaa poliittista liikkumavaraansa erittäin paljon. Eikä ole enää pakko toteuttaa tätä sisäistä devalvaatiota kilpailukyvyn lisäämiseksi, mistä Joel äsken puhui. Eli nämä on nämä meidän 3 omaehtoista toimenpidettä hyvin karkeasti sanottuna, mitkä niiden takana olevat ideat on ja miten ne liikkumavaraa lisäävät. Mitä se talouskurista irtoaminen sitten käytännössä tarkoittaa? Kapitalismin ristiriidat eivät tietenkään katoa yhtään mihinkään, mutta ainakin jäsenmaa, joka tälle tielle lähtee, vapautuu tästä ideologiasta, jonka taustalla on talouskuri ja sen lujittaminen. Ja tässä raportissa me ei ole millään tavalla menty keskusteluun siitä, että onko talouskuri toiminut niillä tavoilla, mitä sen on sanottu tekevän. Että talouskuria on oikeutettu sillä, että se säilyttää hyvinvoinnin, että se luo työpaikkoja, että se houkuttelee investointeja. Tässä kaikessa me tiedämme, että se ei ole onnistunut, mutta missä se on erittäin hyvin onnistunut, on tietynlaisen tulonjakopolitiikan tekemisessä, aggressiivisen luokkapolitiikan tekemisessä, nimenomaan vientiteollisuuden ja omistavan luokan eduksi. Ja tämä talouskurista irtoaminen mahdollistaa nimenomaan tämän aggressiivisen luokkapolitiikan lopettamisen ja keikauttamisen toiseen suuntaan. Kun näistä talouskurisäännöistä irrotaan, niin talouspolitiikan rajoitteena ovat tämän jäsenmaan reaaliset tuotanto- ja työvoimaresurssit sekä valuuttakurssi, mikä säätelee sitä, että miten saadaan ulkomaisia tuotannontekijöitä tai ruokaa, lääkkeitä, pääomatavaroita. Ja haluamme alleviivata tässä, että tämän meidän raportin ja omaehtoisten tavoitteiden ensisijainen tavoite on finanssipolitiikan haltuunotto, oman kasvumallin luominen, kysynnän stimulointi, ei devalvaatio ja sen luoma kilpailuetu, eikä vientivetoisen kasvumallin jatkaminen. Että se tuntuu olevan, että Suomessa se on erittäin syvällä ajatus siitä, että omaan valuuttaan palaaminen tarkoittaisi vain politiikan jatkamista vientisektorin ehdoilla, vaan laajemmin keskustelun meidän pyrkimys tässä raportissa on viedä keskustelua siihen, että mitä vasemmistolainen talouspolitiikka voi olla, ja me tarjotaan siihen ratkaisuja, jotka mahdollistaa työttömyyden tietoisen alentamisen, ei työttömyyden alentamisen toiveiden varassa, ja taantuman tietoisen selättämisen, eikä toiveiden varassa tapahtuvan politiikan tekemisen. Ja sitten lyhyesti lopuksi. Raporttimme tarkoitus oli luoda mahdollisimman realistinen tilannekuva Euroopasta tänään ja sen mukana myös kannustaa ihmisiä ajattelemaan Euroopan ulkopuolelta, laajentaa poliittista mielikuvitusta, eikä ajatella talouspoliittisia ratkaisuja pelkästään nykyisen rahaliiton sääntöjen sisällä,
tai nykyisten poliittisten voimasuhteiden sisällä. Nämä esitykset tarjoavat tällaisia positiivisen horisontin tulevista vuosista. On mahdollista ottaa tai palauttaa politiikan keskiön demokratia sen sijaan, että vaaleja käytäisiin vain siitä, että kenellä on suurin leikkauslista, tai että vaaleja käytäisiin arvovalinnoista, että keneltä leikataan ja keneltä jätetään leikkaamatta. Ideana on myös laajan julkisen sektorin palauttaminen, täystyöllisyyden ottaminen talouspolitiikan lähtökohdaksi. Ja nämä tekijät mahdollistaa sen, että talouspolitiikka tähtää myös tasa-arvoon sekä sosiaaliseen ja ekologiseen modernisaatioon. Että hyvinvointi voi tarkoittaa jotain sivistys- ja edistysvaltion ihanteita, eikä kaikki koulutukseen, kasvatukseen, ekologiaan liittyvät päätökset ole alisteisia talouskurille ja budjettisäännöille. Keskeistä suhtautumisessa tähän raporttiin on paitsi se, että oletko haukka, kyyhky vai pöllö, niin on myös se, että miten suhtautua rahaliittoon ja autonomiaan ja ennen kaikkea valtioon. Että vasemmiston piirissä on ollut myös erittäin kyynisiä suhtautumisia siihen, että mitä valtio on ja mitä varten se on olemassa. No, mikäli näihin meidän ratkaisuihin tai tarjoamiin keskusteluavauksiin ei tartuta, niin voitte olla varmoja, että ainoa lohtu on se, että tänään on paremmin kuin huomenna. Eli jokainen päivä tässä nykyisessä rahaliitossa siinä, että sitä kehitetään hitaasti, mutta varmasti kovempaan talouskuriin, johtaa yhä enempi poliittiseen näköalattomuuteen, erityisesti nuorten keskuudessa, valtaosan köyhtymiseen. Jossain oli tehty tutkimus, että mikäli tuloerot jatkavat kasvua nykyisellä vauhdilla, niin tuhansien vuosien päästä ihmisen sukuhaara jakautuu pieneen eliittiin ja suureen väestöön ja ihmislaji haarautuu geneettisesti. Tämä johtaa myös harvainvaltaan, demokratian vajeeseen ja näiden tekijöiden seurauksena tietenkin nationalismin kasvuun, fasismin kasvuun ja yhä autoritaarisempaan kapitalismiin. Ja näistä joka päivä saatte lukea iltalehdistä ja uutisista osoituksia, koko ajan kuitenkin vakavampia osoituksia. Tässä raportissa ei luonnollisesti ole kaikkia vastauksia kaikkeen, mutta todellisuus ja ennen kaikkea viime vuosien historia pakottaa kysymään näitä kysymyksiä. Kiitoksia teille.